Toivottavasti ette saa traumoja tästä videosta. Siis älkää kattoko. Siis tää on teidän ihan omalla vastuulla, jos te saatte traumaa tästä yliriehumista. Tää on vähän seko, mutta siis ei nyt silleen tosissaan niinku. Siis silleen oikeesti. Niin, että me ei ole sit vastuussa, jos te saatte traumaja, mutta ne, ketkä kattoo, niin eiköhän aloiteta video. Jee, mennään riehumaan! Jee! Eikö se olekin hyvä perse? LOL. Miettikää, kuinka hyvä perse mulla on. Mä oon parempi chiika. I am Ice cream. Voi härräkyyt. Me ollaan ainoat, jotka on hereillä. Tää koko talo on ihan hiljainen. Kuka oletkaan? Moi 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 moi. Moi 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 moi. Moi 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 moi. Mitä mä tein? Mitä olen mennyt tekemään? Hei! Kenna persereikä. Hei ihan oikeesti, älä tuo sitä tähän. Mä olen perseaukku. Kuni muni. Mulla on hieno nenä. Hei, missä mun nenä tässä? Muistakaa, ootte sitten edelleen omalla vastuulla, jos sä saatte traumaa tästä. Hei, pois se. Turva siitä. Mä otin kuvan. Hei! Oceanada. Nyt tässä tulee yksityisshow. Uli kala kuoli kuivalla maalla. Uli. Siinä on se. Saitte ilmeisesti hirveät traumat tuosta. No, eipä se ole minun ongelma. Muistakaa, näemme seuraavasta Läskinkorjashowssa, joka tulee minuutin kuluttua. Moi. Mä oon kiva. Ja tää on ehkä parempi kuin sä, mutta paras olemme. Ja sitten haluatteko pizzaa vai Italia? Olen ketchupi. Potato. Ja yksityisshow oli tässä, koska kohtaa minun läskishow. Tässä on Marsun tietovisio. Mitä marsut syövät? Ihmisten lihaa. Hei! Sä pilaat tän show. Minä senkin läskikissa. Miksi tää on näin lähellä ihan sama zoomia lisää? Saku, mitä sä teet? Spotifyissa. Mitähän valoa? Siinä valo on pimeyttä. Apua, vasemmanko? Miksi tää ei oikeesti voi tarkentaa ikinä? Noniin. Hei, kohta on taas. Hei, oh my god, ton yhden läskishow alkaa. No niin, ja aloitetaan tämä läskishow. Eli rinnassani on sen takia punaista, koska minä vähän söin tuon yhden kissan tuolta. Niin nyt se ei enää ikinä voi tulla tähän yhden koiran. Minä näytän sen teille. Minä söin tämän, mutta se on nyt kuollut. Ja toi yksi kissa nauraa tuolla. Tulepa kiinni. Ja toi Marsun pää nyt on tossa. Siis tässä oli läskishow. Ja seuraavassa showssa puhdistamme ihmisiä. Joten näemme siellä. Moikka! Hauskaa. Moi. Kuka sä oot? No on kamera. Nyt pilkää kameraa, hauskaa. Odottaa mun yksityisvideo. LOL. Haastattelemme Sakua. Minua haastatellaan. Kuka haluaa haastatella? Minä. Mikä on teidän lempiruokanne? Kissanlihaa. Jos olette kissa, voisitteko tarjoa lihaa? Joo, haastattelin. Mikä on lempijätskinne? Koiran sydän.
Mikä on lempivärinne? Kakan ruskea. No niin. Mikä on lempi pizzapili, jonka haluaisitte syödä? Sellainen keltainen, se olisi vaikka sillä vihreät silmät. Eikö enää kukaan haastattele? Mikä on lempi korvanne, minkä haluaisitte syödä? Marsut on ollut pieni korva. Joo, kakka. Siinä oli haastattelu. Hei hei, ja nyt menee syömään ihmisiä. No niin, toivottavasti olette nyt saanut traumoja tästä ja Koska toivot, että tämä on vähän hauskaa. Ja seuraava video tulee ilmeisesti tänään. Ja näemme sitten siinä seuraavassa. Mä olen videossa, joten moikka! kuuli.